Tervetuloa kaikki ihanat lukutoukkaset ja kirjamatoset tänne Lukujonossa blogin YouTube-kanavalle. Täällä luonnollisesti puhun paljon kirjoista, kirjallisuudesta ja kaikista kirjoihin liittyvistä aiheista, mutta sen lisäksi ajattelin tehdä tähän väliin tällaisen lyhyen Kirjatuben esittelyvideon. Ja tämä pohjautuu niihin kysymyksiin, mitkä on monessa Kirjatube-kanavassa pyörineet täällä. Mä järjestin ne vaan vähän uuteen järjestykseen, mikä tuntui omasta mielestä loogisemmalta, mutta muuten on täysin samat kysymykset. Joten lähdetäänpä liikkeelle. Miksi loit tämän kanavan? No, luonnollisesti halusin kokeilla videoiden tekemistä. Video on kerrontamuotona tosi erilainen kuin teksti, ja tässä pystyy tuomaan esille asioita eri tavalla, henkilökohtaisemmin ja erilaisilla editointitekniikoilla ja muuten yleisellä häröilyllä pystyy myös tekemään aika paljon viihteellisempää sisältöä kuin ehkä kirjablogissa muuten. Erilaiset sisällöt toimii eri tavalla, osa toimii tekstinä paremmin, osa toimii videona paremmin. Tässä nyt vähän yritän sitten miettiä, että mikä toimii missäkin parhaiten ja etsiä sitä omaa linjaa tässä. Mitä uutta tuot Kirjatube-maailmaan? No ainakin erittäin hämärän huumorin tajuni. Mä seuraan itse tosi paljon kansainvälisiä tubettajia, on koukussa erilaisiin pitkiin ränttäysvideoihin ja videoesseisiin, niin mä luulen, että mä sieltä sitten myös napsin vaikutteita, jotka sitten tuon näihin omiin videoihini mukaan tulevaisuudessa. Mitä odotat kanavaltasi? No tietysti 10 000 seuraajia, 1000 euroja mainostuloja ja päätoimisen tubettajan uran. No siis oikeasti on vaan tosi mahtava kuulla, saada palautetta, että on piristänyt jonkun päivää ja onnistunut analysoimaan jotain asiaa osuvasti. Et mä sain siis tällaisen kommentin mun blogiin, mun 50 Shades of Grey-videon jälkeen. Tulin tosi hyvälle tuulelle tästä, mä hyrisin onnesta koko illan. Niin kuin pienikin positiivinen palaute vaikuttaa tosi paljon. Ja ylipäätään tietysti mukava päästä keskustelemaan ja päästä tähänkin kirja-tube-yhteisöön jollain tavalla mukaan. Milloin opit lukemaan? 5-vuotiaana. Mikä kirja tai kirjasarja sai sinut innostumaan lukemisesta? Tämä oli tosi vaikea kysymys, koska ei ole mitään semmoista tiettyä kirjaa tai kirjasarjaa, mitä mä muistaisin, että mä olisin lukenut silloin 5-6-vuotiaana ja innostunut sen takia lukemisesta. Mutta muutaman tähtikirjan muistan kyllä tuolta lapsuuden kirjahyllystä, mitä luettiin varmaan about 100 miljoonaa kertaa. Toinen niistä on Sami siivoaa, joka kertoo sammakosta, jonka nimi on Sami. Sami ei halua siivota, mutta kirjan lopuksi hän päätyy kuitenkin siivoamaan. Toinen on Viluinen pingviini, joka kertoo pingviinistä, jonka nimi on Pablo, joka elää Etelänavalla, mutta ei pidä kylmästä. Ja loppujen lopuksi hän päätyy tekemään kylpyammeesta veneen ja matkustaa lämpimään Paratiisisaarelle. Ja näissä molemmissa kirjoissa on kyllä tämmöisiä vahvoja teemoja, jotka edelleen resonoi mun aikuiselämässäkin. Miksi rakastat lukemista? Tämmöiset kysymykset on niin kauhean hämmentäviä, kun pitäisi analysoida jotain omia mieltymyksiä. Mutta siis lukeminen on helppo ja halpa tapa matkustaa uusiin maailmoihin, tavata uusia henkilöhahmoja ja oppia uusia asioita. Et siis TV-sarjat, elokuvat ja tietokonepelit tekee paljon samaa, tykkään myös niistä, mutta kirja on ainoa media, missä kaikki tapahtuu sun omassa mielikuvituksessa ja siinä on vaan jotain todella uniikkia verrattuna siihen, että sä koet sen kaiken valmiiksi pureskeltuna ruudulta. Mitä kysymyksiä haluaisit esittää muille kirjatubettajille? 1. Kuinka paljon aikaa teillä menee yhden videon tekemiseen? 2. Millaisia videoita teidän mielestä on kaikkein hauskinta tehdä? Ja 3. Mistä saatte ideoita uusiin videoihin? Mitä haasteita arvelet kirjatubettamiseen liittyvän? No, ei tarvitse edes varsinaisesti arvella, koska mä tiedän, että se on aika, joka menee videon tekemiseen mulla. Siis toi edellinen 50 Shades of Grey kirjaraivovideo oli ensimmäinen, jonka mä käsikirjoitin ihan lausetasolla. Tästä tuli 5 sivua kässäriä ja sen kässärin kirjoittamisen, kuvauksen, editoinnin, YouTubeen lataamisen, ylipäätään koneelta eksporttaamisen ja tekstittämiseen meni about yhteensä 12 tuntia, eli niin kuin reilusti yli 1 työpäivä. Ja sen lisäksi se aika, mikä meni, kun luki 542-sivuisen kirjan ja teki siitä muistiinpanoja. Missä tykkäät lukea? Sängyllä? Sohvalla? Ruokapöydässä? Oikeastaan missä tahansa, missä pystyy istumaan suht mukavasti. Millaisia kirjoja tykkäät tai et tykkää lukea? Omimpia genrejä mulle on YA, eli Young Adult-kirjallisuus, ja sitten SPEFI, eli spekulatiivinen fiktio, joka määritelmän mukaisesti sisältää fantasian, tieteiskirjallisuuden ja kauhukirjallisuuden. Kauhua mä tosin en lue. Mä aloitin joskus Stephen Kingin Hohtoa ja ahdistuin heti alussa, kun se tuntui niin pelottavalta, joten jätin sen hyvin nopeasti kesken. En erityisesti tykkää lukea tämmöisiä taideromaaneja, jotka on erittäin koukeroisia, tai tämmöisiä moderneja, kokeilullisia teoksia,
jotain fragmentaarisia, vaikeita ymmärtää, jotka pitää itse niin kuin tulkita, että mitä tässä nyt mahdollisesti tapahtuisi. Lukijalle pitää mun mielestä jättää tilaa niin kuin itse päättelylle ja hoksaamiselle, mutta se, että jos mitään ei selitetä, niin se on mun mielestä todella ärsyttävää. Tässä oli kysymykset ja vastaukset tältä erää. Jos tulee jotain mieleen, mitä haluaisit kysyä kirjatubettamiseen liittyen, niin laita kommenttia tuohon alle. Ja olisi tietysti hirveän kiva, jos muut kirjatubettajat vastaisi noihin kysymyksiin, mitä kysyin tuolla aikaisemmin, koska ihan aidosti mua kiinnostaa tietää.